Mutta kyllä ukko on ansainnut jotkut makkaraperunat. Okei, hyvä. Miten se omasta mielestä meni? Oliko se niinku omatuttu koira? Mun mielestä se oli just se mikä se on. Just, ei siinä ole. No, sillä ei ollut missään mitään ongelmia. Että tämmöisiä kun kaikki koirat olisi Suomessa, niin hyvin menisi. Lomakkeen valossa ensimmäinen kohta teillä on toimintakyky. Tavallaan semmoinen koiran rohkeus, miten se selvittää ongelmia ja ratkaisee niitä itse. Ja kykenee itsenäiseen toimintaan ja silleen. 2 erikoiskoetta. Kelkka, siinä tulee mukana ukko. Ja sitten pimeä huone ei ole mitään ukkoa, että siellä muuta kuin koiran vilkas mielikuvitus ehkä. Joo. Ja sorry. Kummankin se selvittää niin kuin tosi hyvin. Plus sitten katsotaan niin kuin kaikkea muutakin, että ei vaan tuijoteta näitä erikoiskokeita. Silloin kanttia molemmissa hyökkäyksissä. Kommentoida. Yllättävän vahva se. Joo, sori kun mä syön pizzaa, sä saat kohta varmaan jotain herkkuja. Ja se pelaa niin kuin koko testi joka paikassa tasaisen hyvin. Plus sitten erikoiskokeissa oikeesti. Ja pimeässä huoneessa kolistellaan aika paljon. Ei oo mitään ongelmia. Kelkan menee selvittämään aika nopeasti, se pelästyy sitä. Se on tarkoituskin, että koira pelästyy. Ja varsinaisesti sitä toimintakyvyn mittaamista aletaan katsoa sit, kun se kelkka on pysähtynyt, miten nopeasti se voittaa pelon ja menee kattoo mikä se on. Et matkalla vedetään, niin nähdään kaikkea muuta. Toimintakyky on +2 hyvä. Terävyys tuossa seinässä. Jätetään yksin ja sitä vastaan hyökätään. No puolustaako se itseään aggressiivisesti? Kyllä. Kyllä se sanoo ja se on aivan ihanaa eikä kovin yleistä, että pääsee ihan kunnolla lyömään risuuseinään vielä useamman kerran, kun mä oikein hehkuttelin innoissani itse, että jee, kerrankin pääsee, kun koira vastaa. Ja se väistää siinä sen verran, kun on niinku semmoinen järkevää, että toi hullu tulee nyt, että mulla on vähän, mutta että kyllä en mä niinku periksi antaisi. Se on +3 kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Et se on parasta, että sitten kun mä muutan ystävälliseksi, niin koira muuttuu välittömästi. Se palautuu niin kaikista näistä jutuista tosi nopeasti. Ja mä luulen, että se palautuu nopeammin kuin me palaudutaan. Joo. Se on heti valmis seuraavaan koitokseen. Että ei paljon jää puristelemaan ja vaivaamaan sitä ne asiat. Puolustushalu samoin, kun te olette yhdessä liikkeellä, puolustaako se sua? No kyllä. Se on siinä topakasti tässä näin ja tekee sieltä semmoista sahaavaa liikettä ja ei siihen ole mitään asiaa, vaikka se on pieni, niin se on pippurinen ja eikä sua niin kuin ryöstettäisi. Se on +3 kohtuullinen hillitty silleen, että täällä on sitten seuraavakin kohta kuin suuri hillitty, mutta siihen ehkä olisi sitten pitänyt olla tuossa enemmän tuossa välissä vielä, että nyt se oli vähän niin kuin täällä, mutta tää on oikeastaan se ideaali tää +3. Taisteluhalu. Erikoiskokeena tuo meidän alun keppileikki. No, sehän on kukosta ihan parasta maailmassa. Että se ottaa hyvin otteen siitä puukepistä eikä päästä irti. Vaikka mä ensin peitän silmät ja sitten läpsin käsiä, että se vaan panee silmiä kiinni, mutta kote ei niinku heltiä, mikä on se niinku oikeastaan ideaali. Eli +3 suuri. Täällä on semmonenkin kohta kuin erittäin suuri. Se on sitten joku, se alkaa häiritsemään, että se haluaa esimerkiksi vetää tuota kelkan narua itsestä. Se vähän jo häiritsee meidän testin kulkua, jos se on erittäin suuri, että tavallaan niin pisteiden valossa se on huonompi. Hermorakenne, no ei ole mitään omaa erikoiskoetta, katsotaan läpi koko testin, miten se kuormittuu, miten se palautuu näistä. No sehän niin kuin sanoi jo, se palautuu kaikesta tosi nopeasti. Se ei hirveästi silleen kuormitu, häntä ei mene alas ollenkaan, häntä heiluu koko testiä ja silloin niin oikeasti kivaa. Et sitä ei hirveästi tää stressaa, eli +2 tasapaino. Sillä on niinku paketti kasassa silleen hyvin, että ei turhia hötkyile. Vaikkakin temperamentti on sitten erittäin vilkas, eli sillä on vauhtia. Se ei ole enää ihan tää ideaali, eli se on +1 erittäin vilkas. Se näkee silleen, että tavallaan se on ehkä, että muutenhan se on ihan, se ei säädä niinku ylimääräistä. Että se näkis mitään ylimääräisiä, että kaiken se havainnoi silleen fiksusti, reagoi oikea-aikaisesti ja oikeasuuntaisesti. Mutta se, että sillä on koko ajan vähän semmoinen niinku neliveto päällä, että äkkiä kiireesti seuraavaan paikkaan ja tää on niinku kiva, se reaktiot on semmoiset hirmu järkevät. Et se, että onko se vilkas vai erittäin vilkas, niin se on vähän siinä kintaalla, että se ei ole kauhean
erittäin vilkkaa niin sieltä vilkkaammasta päästä, että se lähentelee kyllä tätä vilkasta. Joo. Mutta sen verran siinä on sitä vauhtia, että pantiin se erittäin vilkkaaksi. Joo. Kovuus, muisteleeko se pahalla näitä asioita? No ei. Me nähdään se jo tässä muualla testissä ja sitten pimeässä vielä varmistaudutaan kolistelemalla siellä vähän. Joo. Et yleensä sit siinä vaiheessa, kun koira on mennyt tuosta sateenvarjosta ja muista ohi tolleen niin kuin kukko teki, eli aika reippaasti, niin monet sitten siihen kolisteluun toppaa, että ne ei sitten, mutta kukko ei häirinyt sekään. Eli se on +3 kohtuullisen kova. Se ei jää niin kuin murehtimaan näitä asioita. Että vähän jotain epämukavaa tapahtuu, niin sen jatketaan matkaa vaan. Että osittain se, että sillä on hyvät toimintakyky ja hyvät hermot, mutta se on myöskin kohtuullisen kova. Että ei näe sitä huolta. Sitten luoksipäästävyys, no se on parasta mahdollista luokkaa, eli +3, hyvän tahtoinen luoksipäästävä avoin. Kaikkien hyökkäysten ja kolisteluiden ja inhottavuuksien jälkeen se on heti meidän kaveri. Joo. Eli ei sitä jää niinku näy yhtään harmittaa. Laukaukset, no niin kuin itse sanoitkin, että se haukkuu niitä rakettejakin ja muuta, niin sama juttu molempiin laukauksiin samalla tavalla eri haukkuu. Nimenomaan silleen, että se haukkuu niitä laukauksia päin, eikä niin, että sitä pelottaisi, se haluaa pois ja huutaa apua, että päästäkää mut pois. Eli täällä on semmoinen kohta kuin paukku ärtyisä. Eli just se, että koira reagoi haukkumalla ja ampumista kohti. Plussan puolella on kuitenkin, mutta selvästi, että ne sitä vähän niin kuin ärsyttää. Miinuspisteitä ei tule mistään ja loppupisteeksi jää 220. Ja luonnetteesta loppu. Enää ette pääse uudelleen. Kiitos. Joo, okei. Sä et saa nyt tätä, ne tulee sinne koiranettiin, eikö minne ne tulee koiranirttiin, virkkuun ja se on. Joo. Niin, sitten voiko sitten valokuvaa ottaa? Voi. Niin. Joo.